Kuunnellaan hyvää Spotifysta. Moi tytöt, moi tytöt, moi tytöt. Siis oikeesti mä astin tänään kameraan. Siis mä astin pinkin harja. Perus tällainen musta kampa kirpparilta. Ostin kans 2 euroa. Myös kirpparilta. Ihan tällainen peruskampa. Suosittelen kyllä niin Siis mä sain niinku yhden geishan, mut mä lihon ihan himona, mä tunnen sen kun mä lihon. Siis hiukseni ovat. Marsiolla reikäpäissä. Kuinka? Mä en pysty täällä. Kuinka monta? Se on mua. Pommu. Muuhun pommu. Mä tein vielä yhden. Meneekö niin sitä? Moi tytöt, moi tytöt. Sä tuijotat mua. Mä en saa katsoa tästä kameraa. Mä en näe Niin tonne pitäis katsoa. Mä en kyllä tiedä mihin kohtaan. tonne. Mihin kohtaan? Siinä jossain ympärä. Tossa on iso ympärä. Tässä mä en Okei. Sanokaa toisista hyvät ja huonot puolet. Näitä tässä on hyviä puolia. Se on Kretu. Idiootti. Haaminalainen. Paska. Moi sun. Moi. Mitä mun kulmakarvointi on? Moi Rina. Voit sun vähän. Moi taas. Moi. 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 Siis oh my fucking god, mulla on Bonkesin pipo. Siis näettekö te? Siis bonke! Bonkesin pipo, siis 20 euroa. Mistä? Oikeesti. Siis niin hienoa. Ei vitu. Mut siis bonkes on niinku paras ikinä. Siis suosittelen kaikille, et ei kannata ostaa. Nyt jos niillä 4 Bonkesin pipo. Kaikki värit. Ostin. Maksu 20 euroa yksi. En maksa yhteensä niinku 80. Aika niinku, kun ei kato massista kiinni. Siis ihan oikeesti. Te kaikki vitun lissut, ketkä käytte Bonkesin pipoja. Ampukaa itse. Istukaa tälle. Ketä? Marsiolla reikäpäissä. HVJB. Kive hovi. Sammu paska.